Tervetuloa tähän messuun täällä Luther-talolla Tampereella ja erikoisesti nyt ajattelen kaikkia teitä, joita en näe, eli te, jotka olette siellä netin äärellä. Mutta yhtä paljon toivotan teille tervetulleeksi, jotka olette paikalla ja varsinkin, jos tänne on joku tulee ensimmäistä kertaa. Tervetuloa jatkossakin. Tässä messussa, joka on 16. sunnuntai helluntaista, aiheena on Jumalan huolenpito. Ja tässä messussa palvelee aika suuri ryhmä ihmisiä. Jos ajatellaan nyt teitä, jotka olette siellä netin päässä, niin se, että te näette tai kuulette mitään, on Elias Välimäen ja Pauli Huusarin vastuulla. Ja tietenkin sitten tämän tekniikan vastuulla, että se yleensä toimii. Tervetuloa-ryhmä oli ovella ja sen useimmat jo tapasitte. Ikävä kyllä nyt teistä kättelyä vähän aikaa voi olla, mutta yhtä lämpimästi varmasti he toivottivat teidät tervetulleeksi tänne. Erno Lesonen ja Maija Ignatius. Ja sitten tässä messun alkupuolella lukijana tekstit lukee Justus Vuorio. Ja oikeastaan ensimmäisenä, jotka taloon ovat tulleet, on ollut suntiot, ja, tai ainakin ensimmäisten joukossa. Ja siellä suntioryhmässä on nyt Markus, Silja Katriina ja Wilhelm Katajisto. Ja sitten tullaan saarnaajaan. Hän on Turkka Aaltonen, joka on kyllä niin kuuluisa mies, että en uskalla mitään näitä arvosanoja tähän tuoda eteen, mutta viimeksi kuulin häntä radiossa tässä jokin aika sitten. Ehtoollista avustaa koko Luther-talon johtaja Lasse Räty. Hän pitää myös pyhäkoulua. Ja Varkku Raamista, eli vähän vanhempien raamista, pitää sitten Pekka Laaksonen. Ja minä koitan tai en koita, vaan palvelen liturgina Hannu Häkämies. Lähetystyöstä sen verran, että lähetyskohteena Kolehdissa on merkitty Japanin lähetystyö. Mutta sitten täällä messun jälkeen Mirjam Harju pitää tämmöisen lähetyskipinän. Elikkä tervetuloa mukaan sitten heti messun jälkeen siinä, kun nyt sitä kirkkokahvia ikävä kyllä ei ole, niin se alkaa sitten melko pian, kun messu loppuu. Ja sitten ehtoolliselle tultaessa on edelleen nämä kolme ruutua käytössä, johon sitten suntion opastuksella niin täytetään niitä aina yksi yksikkö yhteen ruutuun, eli jos on samassa autossa tultu, niin silloin voi mennä samaan ruutuun. Jos on samasta perheestä, voi mennä samaan ruutuun. Mutta sitten jos on ikään kuin eri yksikköä, niin sitten menee eri ruutuun. Ja sitten taas, ihan niin kuin viime pyhänäkin ja monta pyhää jo tässä on menty, niin mennään tuonne alttarin kolmelle sivustalle, tuonne keskelle ja tuonne toiseen ryhmään seisomaan. Ja sitten seisaltaan otetaan siitä se pikari käteen valmiiksi, että sitten kun ehtoollisen jako tapahtuu, niin sitten vaan ojennetaan näin käsi suorana se pikari niin, että pappi voi panna, tai siis kaataa siihen Kristuksen veren siihen pikariin. Ja myöskin ehtoisleipä, sen minä jaan näin suoralla kädellä ja silloin voi olla kädet näin auki, jolloin ne, siihen on helppo pudottaa se. Ja kaikki tämä sen takia, että meidän hengityskontakti on mahdollisimman pieni. Toki minulla on siinä vaiheessa sitten päällä tämä naamari. Ja se on nyt mukava nähdä, että teistäkin valtavan monella on tämä naamari päällä.
Ja sitten pikari tuodaan tuohon ja mennään omalle paikalle. Nyt jäämme Pyhän Jumalan eteen, keskitymme hänen sanansa ja sakramenttiensa. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Herra olkoon teidän kanssanne. Herra meidän Jumalamme asuu korkeudessa ja pyhyydessä, mutta hän on myös meitä lähellä. Hän on lähellä niitä, joilla on särjetty sydän ja murtunut mieli. Koska me olemme tulleet hänen eteensä, tunnustakaamme hänelle syntimme ja syyllisyytemme ja laiminlyöntimme yhteen ääneen näin sanoen. Tunnustan edessäsi, Pyhä Jumala, että olen syntymästäni saakka ollut syntinen ihminen. Isieni tavoin olen rikkonut pyhää tahtoasi vastaan ja tehnyt syntiä ajatuksin ja sanoin, teoin ja laiminlyönnein. En ole rakastanut sinua koko sydämestäni, enkä lähimmäistäni niin kuin itseäni. Tiedän, että syntini tähden olen ansainnut ikuisen kadotuksen, jos tuomitset minut pyhyytesi ja vanhurskautesi mukaan. Mutta sinä, rakas taivaallinen Isä, olet luvannut armahtaa kaikki, jotka tahtovat tehdä parannuksen ja pakenevat uskossa vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen turviin. Tähän laupeuteesi minä luotan ja rukoilen. Anna syntini anteeksi nimesi tähden. Jeesus sanoo,
Ystäväni, ole rohkealla mielellä, sinun syntisi annetaan anteeksi. Hänen palvelijanaan julistan sinulle tämän synnin päästön Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Kunnia Jumalalle korkeuksissa. Rukoilkaamme. Pyhä Jumala, me tavoittelemme onnea kuin tuulta. Etsimme ja kokoamme aarteita, jotka yhtäkkiä saattavat kadottaa arvonsa. Korostamme omaa viisauttamme, vaikka tietomme ulkopuolella on paljon salattua ja tutkimatonta. Jumala, anna meille nöyryyttä, kyselevää mieltä ja ymmärrystä, niin että valitsisimme sen, mikä on meille hyväksi nyt ja ikuisesti. Nouskaamme kuulemaan tämän messun tekstejä Vanhasta testamentista ja kirjetekstiä. Ensimmäinen lukukappale on ensimmäisestä kuningasten kirjasta. Lopusta 17, jakeet 1 ja 8-16.
Tispeläinen Elia, eräs Gileadiin asettuneita siirtolaisia, sanoi Ahabille: niin totta kuin Herra Israelin Jumala elää, jonka edessä minä seison, näinä vuosina ei tule kastetta eikä sadetta muutoin kuin minun sanani kautta. Ja hänelle tuli tämä Herran sana: nouse ja mene Sarpatiin, joka on Siidonin aluetta, ja asetu sinne. Katso, minä olen käskenyt leskivaimon elättää sinua siellä. Niin hän nousi ja meni Sarpatiin, ja kun hän tuli kaupungin portille, niin katso, siellä oli leskivaimo keräilemässä puita. Hän huusi tälle ja sanoi: tuo minulle vähän vettä astiassa juodakseni. Kun hän meni hakemaan, huusi hän hänelle ja sanoi: tuo minulle myös palanen leipää kädessäsi. Mutta hän vastasi: niin totta kuin Herra sinun Jumalasi elää, minulla ei ole leipäkakkuakaan, vaan ainoastaan kourallinen jauhoja ruukussa ja vähän öljyä astiassa. Ja katso, kerättyäni pari puuta, minä menen leipomaan itselleni ja pojalleni syödäksemme ja sitten kuollaksemme. Niin Elia sanoi hänelle: älä pelkää, mene ja tee niin kuin olet sanonut. Mutta leivo minulle ensin pieni kaltiainen ja tuo se minulle. Leivo sitten itsellesi ja pojallesi. Sillä näin sanoo Herra Israelin Jumala: jauhot eivät lopu ruukusta, eikä öljyä ole puuttuva astiasta siihen päivään asti, jona Herra antaa sateen maan päälle. Niin hän meni ja teki niin kuin Elia oli sanonut. Ja hänellä sekä myös Elialla ja vaimon perheellä oli syötävää pitkäksi aikaa. Jauhot eivät loppuneet ruukusta, eikä öljyä puuttunut astiasta sen Herran sanan mukaan, jonka hän oli Elian kautta puhunut. Tämä on Jumalan sana. Jumalalle kiitos. Toinen lukukappale on apostoli Paavalin kirjeestä filippiläisille luvusta 4, jakeet 10-14. Minä ihastuin suuresti Herrassa, että te jo vihdoinkin olitte elpyneet pitämään minusta huolta, johon teillä ennenkin oli ollut halua, vaikka ei tilaisuutta. Ei niin, että minä puutteen vuoksi tätä sanon, sillä minä olen oppinut oloihini tyytymään. Osaan elää niukkuudessa, osaan myös elää runsaudessa. Kaikkeen ja kaikenlaisiin oloihin minä olen tottunut. Sekä olemaan ravittuna, että näkemään nälkää, elämään sekä runsaudessa että puutteessa. Kaikki minä voin hänessä, joka minua vahvistaa. Kuitenkin teitte hyvin, kun otitte osaa minun ahdinkooni. Tämä on Jumalan sana. Jumalalle kiitos. Thank you.
Tämän sunnuntain evankeliumi on Luukkaan 10. luvussa ja nousemme sitä kuulemaan. Ja heidän vaeltaessaan hän meni muutamaan kylään, niin eräs nainen nimeltä Martta otti hänet kotiinsa. Ja hänellä oli sisar Maria niminen, joka asettui istumaan Herran jalkojen juureen ja kuunteli hänen puhettansa. Mutta Martta puuhasi monissa palvelustoimissa ja hän tuli ja sanoi, Herra, etkö sinä välitä mitään siitä, että sisareni on jättänyt minut yksinäni palvelemaan? Sano siis hänelle, että hän auttaisi minua. Herra vastasi ja sanoi hänelle, Martta, Martta, moninaisista sinä huolehdit ja hätäilet, mutta tarpeellisia on vähän tai yksi ainoa. Maria on valinnut hyvän osan, jota ei häneltä oteta pois. Tämä on pyhä evankeliumi. Tässä kaksi naista osoitti rakkautta Jeesukselle täysin eri tavalla. Ajattelin niin, että jos olisi ollut kysymys tällaisesta psykologiasta, niin olisi puhuttu kahdesta erilaisesta luonteesta, ihmistyypistä. Mutta kyllä tässä on paljon syvempi sanoma takana kuin pelkästään joku luonne. Molemmat varmasti kaipasivat syvää Jumala-yhteyttä ja heille oli merkittävä asia se, että Jeesus tuli heidän kotiinsa. He ajattelivat sitten edetä vähän eri tavalla. Raamattu sanoo näin, että Martta puuhasi. Voit aivan kuulla, kuinka siellä astiat kolisevat, kilisevät ja hän puuskuu siellä, kun hän tekee kaikenlaista. Hänelle ulkoinen järjestys merkitsi nyt sitä, että nyt kaikki on kunnossa, kun kaikki on ulkoisesti hyvin. Ja sitten tämä toinen, Maria, josta sanotaan, että hän istui ja kuunteli. Hänelle merkitsi tärkeää se, että on hyvä hengellinen tilaisuus. Eli jos olisi kysytty myöhemmin näin, minkälainen se oli, niin ensimmäinen olisi sanonut, että meillä oli hyvä järjestys. Ja toinen olisi sanonut, että kyllä oli hyvä sanoma. Ja kuitenkin kysymys oli oikeastaan ihan samasta tilanteesta. Sisäinen elämä tässä oli se, joka näytteli ehkä kaikkein suurinta osaa. Mutta minusta se, mikä tämän sisältö noin ulkopuolisena arvioiden oli tärkeä, oli se, että tämä koti saatiin kovin helposti järjestykseen. Minäkin tiedän niin paljon semmoisia vaikeita koteja, joissa joskus itsekin käyn, että ei ne mene ihan yhdellä keskustelulla eikä yhdellä rukouksellakaan aina hyvään järjestykseen. Raamattu opettaa meille tärkeää asiaa ja se on se, että Jeesus on ihmisen hyvä osa aina ja kaikkialla. Kaikki ihmiset tarvitsevat Jeesusta ja se on tärkeää ymmärtää. Hebrealaiskirjeessä sen ensimmäisessä luvussa sanotaan näin, että kun Jumala oli monesti muinoin monella tapaa puhunut isille profeettojen kautta, on hän näinä viimeisinä päivinä puhunut meille pojan kautta. Ja poika isolla kirjoitettuna. Jonka kautta hän on pannut kaiken perilliseksi, jonka kautta hän myös on maailman luonut. Joka ollen hänen kirkkautensa säteily, hänen olemuksensa kuva, kantaen kaikki voimansa sanalla on, toimitettua puhdistuksen synneistä istunut majesteetin oikealle puolelle korkeuksissa. Nyt ihmiset eivät näe Jeesuksen kirkkautta ja me haluttaisiin niin kuin kokemuksellisesti päästä hänen tykönsä. Siellä keittiössä voi ihan yhtä hyvin päästä Jeesuksen kirkkaudesta osalliseksi kuin siellä sitten sanaakin kuuntelemalla. Tärkeää on se, että Jeesus pääsisi sydämeen. Ja
tässä sanottiin oikeastaan aika tiivistetysti, mitä Jeesus teki. Hän on luonut. Hän ylläpitää asioita Jeesuksen kautta, siis isä. Ja hän on puhunut pojan kautta. Ja poika on toimitettuaan kaiken tämän, mitä on määrätty hänelle mennyt kirkkauteen. Nämä on niin kuin meidän kannaltamme pääomaa. Mutta ellei se tule sisäiseksi elämäksi ja jokapäiväiseksi, niin se jää vähän köyhäksi. Siitä tulee äkkiä semmoinen tiedollinen taso ja tämä on ehkä tämmöinen älykkäiden ihmisten ongelma. Ei lasten, eikä lasten mielisten, eikä yksinkertaisten ja tavisten. Ei heillä ole tämmöisiä ongelmia, he ottaa sen helposti vastaan. Katsotaan toinen kohta, Efesolaiskirja 3. luvussa. Sanotaan jakessa 16, että hän kirkkautensa runsauden mukaisesti, nyt puhutaan Jeesuksen kirkkaudesta, kuuntele, antaisi teidän sisällisen ihmisenne puolesta, nyt siinä on se sisäinen ihminen, voimassa vahvistua hänen henkensä kautta. Tämä pitäisi aina tapahtua, kun me esimerkiksi luetaan sanaa, kuulemme sitä, rukoilemme, nautimme ehtoollista, olemme yhdessä. Ja Kristuksen asua uskon kautta teidän sydämissänne. Eli vaikka sä et olisi kovin hengellinenkään, niin sä voit elää niin, että Jeesus on sun sydämessäsi. Ja Jeesus vaikuttaa siellä ja antaa kaikenlaista uutta elämää. Sydän on oikeastaan semmoinen pelto, Raamatun mukaan. Jos sä oot lukenut Raamatusi tarkkaan, niin siellä on useampikin kohta. Yksi on Luukkaan 8. luvussa, jossa Jeesus puhuu maaperästä, 4 eri maaperästä, joihin hyvä sanoma kylvettiin. Ensin hän puhuu noin vertauskuvallisesti ja sitten myöhemmin hän selittää sen opetuslapsille. Ja siellä on tien oheen, kalliolle, ohdakkeisiin ja sitten hyvää maahan putoavat. Ja yksi maa vaan tuotti niin kuin tätä satoa. Siellä Kangasalla, missä asustelen, niin meillä on ollut naapurin pelto, jota me olemme seuranneet useamman vuoden ajan, niin kesannolla. Minä en ole mikään asiantuntija peltoasioissa, ja sen tähden minä menin aivan siihen viereen sit katsomaan monena vuonna, että mitä siellä kasvaa, kun minusta se ei oikein niin kuin näyttänyt kovin kaksiselta. Ja sitten jossain vaiheessa tuli naapuri isäntä tuli siihen kävelemään ja sanoi, että se on luomupelto. Ja mä sanoin, että miten se niin kuin poikkeaa tämmöisestä tavallisesta. Niin se sanoi, että sitä vaan niin kuin karhitaan ja vedetään niitä rikkaruohoja pintaan ja eikä viljellä mitään. Ja 3 vuotta ainakin meni niin, että siellä ei viljely yhtään mitään. Ja nyt siellä vedettiin sitten siemenet sinne ja siellä on ihan vihertävä oras. Kun Jumala antaa meille pellon meidän sydämimme, niin hän ei tee siitä ensisijaisesti luomupeltoa, vaan hän tekee siitä evankeliumin viljelysmaan. On monia ihmisiä, jotka ajattelee näin, että kun he ottaa kesannolle oman peltonsa sydämen pellon, niin sitten ehkä mä sitten joskus annan Jumala tehdä työtä ja Jumala saa mun sydämeni ja elämäni ja kaikkeni. Se on aika huono ratkaisu, nimittäin se vie usein siihen, että sitä siirtää ja siirtää. Kun Jumala esimerkiksi kutsuu ja pitäisi tehdä ratkaisu Jumalan puoleen kääntyä, niin kun me kuulimme tuossa tehdä parannus, niin ihminen vaan ajattelee, no ehkä mä nyt siirrän sitä ja onhan tässä nyt näitä muitakin. Tai sitten niin kuin se yksi mummo, jolla pastori sanoi, että jos sinäkin antaisit elämäsi Jeesukselle, niin hän sanoi, kun muutenkin on jo murheita. Maria istui Herran jalkojen juureen, kuunteli hänen puhetta. Ajatellaan hetki Mariaa. Me ei oikeastaan tiedetä hänestä paljon mitään. Jonkun mielestä hän oli vähän tämmöinen syrjään vetäytyvä, hiljainen, melankoolikko ehkä noin luonteeltaan. Mutta mä mietin sitä, että olisiko hän ollut niin hurskas, että hän tuli siihen? Tulevatko ihmiset yleensä kuuntelemaan Jeesusta hurskauden tähden?
Tai tulevatko he sen tähden, että he ovat niin syntisiä? Luulen, että tämä viimeksi mainittu pitää enemmän paikkaansa. Mulla on sellaisia fiksuja ystäviä, lukeneita ja rikkaita, ja ne asuu hienoissa taloissa ja ajaa hienoilla autoilla. Jos mä sanon niille, että nyt on joku tilaisuus seurata, tai mennään Lutsille vaikka kirkonmenoihin, niin ne sanoo, että ei nyt kerki kuule millään, että nyt on hyvät tarjoukset kaupassa ja pitää mennä saunaan. Ja sitten sukulaiset tulee kylään ensi viikolla, niitä pitää ruveta valmistelemaan, pitää leipoa ja tehdä kaikenlaista roskaa. Ne on kaikki tekosyitä. Jos ne olisi todella synnin tunnossa ja niillä olisi synnin paino, ne heti sanoisi, että milloin se on? Milloin mä voin tulla sinne? Milloin mä voisin saada puhua näistä asioista? Tai oliko Maria sen koulukunnan ihminen, että hän halusi tuntea myöskin itseänsä? Raamattu on valtava hyvä peili itsensä tuntemiselle. Kuuntelemme Jumalan sanaa, me opimme samalla tuntemaan itseämme, samalla kun me tunnemme Kristusta. Tuossa Efesolaiskirjeessä, jossa jo oli, niin 4. luvussa, jakessa 22 sanotaankin näin, että teidän tulee panna pois vanha ihmisenne, jota puhuu uskoville seurakunnassa, jonka mukaan te ennen vaelsitte, joka turmelee itsensä petollisia himoja seuraten ja uudistua mielenne hengeltä. Tämä on valinta. Me valitsemme silloin sen, että me emme halua elää. Mä en halua elää enää vanhaa aaltosta. Mä haluan elää uutta aaltosta Kristuksessa. Ja jos tämä tulisi kerralla selväksi, niin mehän ei tarvittaisi esimerkiksi Isän meidän rukousta enää. Ei meidän tarvitsisi enää rukoilla syntejämme anteeksi. Ei meidän tarvitsisi rukoilla, että Jumalan tahto tapahtuisi. Mutta me aina tehdään se. Joka päivä me tehdään se. Me tehdään sitä varten, koska me olemme niin riippuvaisia hänestä. Otan toisen kohdan, se on Korinttolaiskirjeestä, sen 6. luvusta, jäi jakeet 19-20. Ettekö tiedä, että teidän ruumiinne on Pyhän Hengen temppeli, joka henki teissä on ja jonka te olette saaneet Jumalalta, ja ette te ole itsenne omat, sillä te olette kalliisti ostetut, kirkastakaa siis Jumala ruumiissanne. Sama juttu. Eli oliko ihmisiä, jotka oli seurakunnassa, jotka eivät tiedä, että heidän ruumiinsa on Pyhän Hengen temppeli? Näinhän se, niin kuin, tätähän se puhuu. Tai se, että palveleeko tämä mun kroppani nyt niin kuin Jumala tahtoo. No, sitä me rukoilemme muun muassa Isän meidän rukouksessa. Te olette kalliisti ostetut. Marian siinä Jeesuksen jalkojen juuressa istuessani varmasti hänellä kirkastui monta asiaa, mitä esimerkiksi Martta ei oppinut. Mielenkiintoista. Mä olin joskus aikoina tuolla Kymenlaaksossa, kun olin töissä, muistan, kun olin Kouvolassa, ja siellä oli joku sellainen Raamattu tunti päivällä, ja mulla oli tämä sama aihe silloin vähän eri näkökulmasta, ja muistan sitten yksi pappa hermostui siellä kesken kokouksen, vähän niin kuin poltti päreensä. Ja kun mä olin juuri sanonut, sit, kun esimerkillistä on, että Maria istuu siinä Jeesuksen jalkan juuri, se hyppäsi pystyyn ja sanoi, että tuollaisella Marioilla ei tee yhtään mitään. Martat on pitänyt Suomea pystys, minä lähden. Ja meitä oli varmaan silloin ainakin näin paljon ihmisiä ja me oltiin vähän aikaa sitten hiljaa. Kohta ovi kolahti ja ukko lähti pihalle ja niin me jatkettiin. Se Marian paikalla, kun hän istui siinä, niin saattoi olla, että yksi semmoinen, mikä hänelle kirkastui, oli just tämä, että Jumala vanhurskauttaa jumalattoman. Mikä voisi sen paremmin pitää meitä kiinni hänessä? Ymmärtää, että me tullaan aina Jumalan luokse täysin ilman mitään kelpoisuutta. Ilman mitään semmoista jalostumista. Että me voidaan sanoa näin, että mä oon jo niin ja niin pitkälle päässyt, tai mä ymmärrän niin ja niin paljon. Mä oon aina riippuvainen hänestä, hänen vanhurskaudestaan.
Toinen kysymys, mihin ajattelin, mikä Maria varmasti joutui käymään läpi, mitä Jumala tahtoo minusta? Olisi paljon helpompi ajatella näin, että Jumala armahtaa minut ja Jeesus on sovittanut kaikkien synnit ja me saadaan sitten elää niin kuin me tykätään. Mutta ajattele, jos hän syvimmältään ymmärsi siinä Jeesuksen jalkan juurissa, että hänellä on tehtävä, ei ehkä montaa tehtävää tai vaikeita tehtäviä, mutta kuitenkin Jumalan suunnitelmassa. Kolmas seikka, minkä mä ajattelin, oli se, että Jeesus opetti häntä rakastamaan kaikkia uskovia. Ja kuka se vaikein uskovainen hänen elämässä oli? No se oli tietysti Martta. Martta, joka komensi häntä aina. Joka tuli Jeesuksen luokse ja sanoi, että eikö sä voi mitään tehdä, tämä ihminen istuu tässä vaan. Ja mä aherran tuolla ja mä yritän laittaa teille sapuskaa ja tämä ei etene ollenkaan. Jeesus, tee jotain. Rakastaa sisartaan. Läheisiä on kaikkein vaikein rakastaa. Minunkin on hirveän helppo rakastaa kaukaisia lähimmäisiä. Joo, jos ne asuu vaikka Siperiassa tai Etelä-Afrikassa, niin niitä on tosi helppo rakastaa. Ne ei ole elää mun kanssani. Mutta entäs ne ihmiset, joiden kanssa me eletään jatkuvasti? Sitten yksi asia, mitä Jeesus opetti, varmasti oli lähetystyö ja evankelioiminen. On paljon kristittyjä, jotka ei ymmärrä ollenkaan sitä, että evankeliumi pitää viedä kaikkiaan. Ja koko lähetyksen idea on se, että kun sana on viety kaikkialle maailmaan, niin seurakunta viedään täältä pois. Jeesuksen luokse tulee karitsan häät. Ja viimeinen seikka, minkä mä löysin, kun mä ajattelin Maria ja Jeesuksen kohtaamista, oli se, että muistaakseni se on sellainen, kun Jeesus jossain rukoili ja sitten opetuslapset tuli ja sanoi, että opeta, Herra, opeta meitä rukoilemaan. Niin mekin tarvitaan sitä, että Jumala opettaa meitä rukoilemaan, mitkä on tärkeitä asioita. Eli kysymys ei ole vaan jostain tämmöisestä niin kuin lasten rukouksesta. Sekin on ihan hyvä opetella rukoilemaan illalla esimerkiksi joku tämmöinen perinteinen rukous. Voi olla laskeluajana tai jotain muuta. Mutta syvimmältä Jumala haluaa opettaa niin, että me oltaisiin kanssa käymisessä hänen kanssaan ja se olisi vuorovaikutusta. Ja juuri siinä tilanteessa Jeesus opetti Isä meidän rukouksen opetuslapsille. Eli Maria saattoi oppia rukoilemaan. Herra, opeta mua rukoilemaan. Rukoilemaan, mikä on mulle tärkeää. Ensisijaisesti, mikä on sulle tärkeää. Mikä on mun läheisilleni tärkeää. Mikä tässä maailmassa. Miten nämä asiat etenee. Jeesus sanoi näin, että yksi on tarpeellinen. Monella ihmisellä menee koko elämä siihen, että ne hamuaa kauheasti kaikenlaista. Ja sitten tulee jossain vaiheessa, ne kuolee ja ihmiset jakaa, tulee perukirjoitus, ne jakaa niiden vanhat romut ja kupit ja huonekalut. Ja sitten ne katsoo, no, että eihän tämmöisiä vanhoja vaatteitakaan, mitä äijällä on ollut, kukaan enää pidä. Nämä on ihan vanha-aikaisia. Ei kirppu torikauta vastaan tämmöisiä. Ja se voi olla silti ihmisenä Jumalalle äärettömän rakas. Ja se on oppinut sen arvojärjestykseen. Yksi on tärkeä. Tästä voisi paljon puhuakin, mutta ajapuutteen vuoksi en puhu. Kun Jeesus kutsuu yhteyteensä, niin hän opettaa näitä asioita, että me voitaisiin elää niistä. Psalmissa 73, Aasaf, yksi aikansa kuuluisa kanttori, kirjoitti näin. Kuitenkin minä pysyn alati sinun tykönäsi. Sinä pidät minua kiinni oikeasta kädestäni, sinä talutat minua neuvosi mukaan ja korjaat minut viimein kunnia. Ajattele, kuin ihanaa pitää Jumalan kädestä koko ajan kiinni. Sairaana, terveenä, ymmärtävänä, ymmärtämättömänä, yksin, kaksin, yhteisössä, matkalla. Talutat neuvosi mukaan. Jumala tietää aivan tarkkaan meidän kaikkien elämän ja jokaisen askeleen ja kaiken. No kaikki hänen hallussaan. Hän on kaikki valtias.
Täällä ei tapahdu koskaan mitään semmoista, mitä Jumala ei olisi sallinut ja päättänyt. Ei koskaan. Pitää olla oppima myöskin ottaa hyvä ja paha hänen kädestään. Sitä sanoo, ketään muuta minulla olisi taivaassa, kun sinä olet minun kanssani, en minä mistään maan päällä huoli. Ajattele, tämä yhteys, mikä Jumala on rakentanut Kristuksessa, on niin merkittävä asia. Vaikka mikä olisi, niin mä en tästä mistään hinnasta mä en vaihda pois enkä luovu. No kyllä se koetellaan jossain vaiheessa ja vihollinen on ovella tekemään tarjouksia. Vaikka minun ruumiini ja sieluni nääntyisi, Jumala on minun sydämeni kallio ja minun osani iankaikkisesti. No, nyt vaivat tulevat, esimerkiksi ruumiilliset vaivat ja sielun vaivat. Tulee vaikka murheita, kyllä te tiedätte, monenlaisia murheita. Ehkä joku on nytkin jo kerinnyt murehtia, että erilaisia asioita, mitkä liittyy vaikka tähän viikkoon. Niin hän sanoo näin, että vaikka hän nääntyisi näiden asioiden tähden, hänen kroppansa nääntyisi, niin mun osani on iankaikkisesti Jumala. Ajattelin, jos Maria oppi nyt tämän asian, minkä Aasaf oli jo kirjoittanut, ehkä hän oli sen lukenutkin aikaisemmin. Ja sitten hän sanoi, minun onneni on olla Jumalaa lähellä. Minä panen turvani Herraan kertoakseni kaikkia sinun tekojasi. Siinä on kaksi asiaa, mitkä meidän on hyvä huomioida. Onni ei ole välttämättä ajallista. Se ei ole välttämättä menestystä. Etkä sä saa kaikkiin asioihin mielestäsi vastausta. Mutta Jumala kulkee sun kanssasi aina, kun sä sitoudut häneen. Tämä on se tärkeä, mitä Jeesus sanoi, että yksi on tarpeellinen. Se on hän. Ja sitten hän kertoo kaikkia sinun tekojasi. Nyt joskus uskovalta unohtuu tämä todistuksen puoli. Ja sitten voi olla semmoinen, että ei oikein saa sanoja suustaan, tai ne tulee vaikka väärässä järjestyksessä. Ei se haittaa. Mariakin palveli aikoinaan tai myöhemmin sitten voitelemalla Jeesuksen kaarisarvoisella nardusvoiteella. Se me voidaan lukea myöhemmässä vaiheessa. Se oli hänen palvelustehtävänsä. Se oli todistus siitä, että hän rakastaa Jeesusta ja että Jeesus oli rakastanut häntä. Kun Jumala vie meitä katsomaan näitä asioita omassa sisimmässä, me mennään hyvin syvälle. Me mennään syvyyteen, niin kuin psalmissa sanotaan. Syvyydestä minä huudan sinua, Herra. Me nähdään se oma mahdottomuus, syntisyys, pimeys, oma olemuksemme, heikkoutemme, vajavuutemme. Mutta sitten se Jumalan täydellisyys, Jeesuksen ihanuus ja rakkaus. Ja kaikki valtius ja se, mikä on tarkoitettu kaikille ihmiselle viemään ihmiset siihen, että jokainen voisi sanoa, yksi on mun elämässäni tärkeä, Jeesus, tänään. Rukoillaan yhdessä. Joo, kiitos Herra, että sä jaksat meidän kanssamme ja opetat meitä, vaikka me emme mitenkään sitä ansaitse ja meidänkin peltomme on niin kuin se naapurin luomuviljely välillä, ettei siellä kasva muuta kuin rikkaruohoja. Ja sen tähden, Herra, me käännymmekin sun puoleen ja me pyydetään oikein, että ole meille armollinen. Tee meidän sydämen pellossamme semmoista työtä, kun sä teit tuolla kodissa Martan ja Marian sydämessä. Että mekin voitaisiin sanoa, että meidän elämässämme tosiaan vain yksi on tarpeellinen ja se olet sinä. Jeesuksen nimen, aamen. Ja sitten noustaan tunnustamaan yhteinen uskomme. Me uskomme yhteen Jumalaan, kaikkivaltiaaseen Isään, taivaan ja maan, kaiken näkyvän ja näkymättömän luojaan. Me uskomme yhteen Herraan, Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, joka on syntynyt Isästä ennen aikojen alkua, Jumala Jumalasta, valo valosta,
tosi Jumala, tosi Jumalasta, syntynyt, ei luotu, joka on samaa olemusta kuin Isä, ja jonka kautta kaikki on saanut syntynsä, joka meidän ihmisten ja meidän pelastuksemme tähden astui alas taivaista, tuli lihaksi pyhästä hengestä ja neitsyt Marjasta ja syntyi ihmiseksi. Ristiin naulittiin meidän puolestamme Pontius Pilatuksen aikana, kärsi kuoleman ja haudattiin, nousi kuolleista kolmantena päivänä niin kuin oli kirjoitettu. Astui ylös taivaisiin, istuu Isän oikealla puolella ja on kirkkaudessa tuleva takaisin tuomitsemaan eläviä ja kuolleita, ja jonka valtakunnalla ei ole loppua. Me uskomme pyhään henkeen, Herraan ja eläväksi tekijään, joka lähtee Isästä ja Pojasta, jota yhdessä Isän ja Pojan kanssa kumarretaan ja kunnioitetaan, ja joka on puhunut profeettojen kautta. Uskomme yhden, pyhän, yhteisen ja apostolisen kirkon. Tunnustamme yhden kasteen syntien anteeksi antamiseksi. Odotamme kuolleiden ylösnousemusta ja tulevan maailman elämää. Rukoilkaamme. Elävä kaikkivaltias Jumala, sinua me huudamme avuksi. Kuule meitä armossasi. Rukoilemme kirkkosi puolesta kotiseudullamme ja kaikkialla maailmassa. Kaikkien seurakuntien ja niiden palvelijoiden puolesta, jotka sinä olet kutsunut tehtäväänsä. Oman hiippakuntamme ja piispaamme Matti Revon puolesta. Kaikkien kirkkojen ja kaikkien niiden paimenten puolesta. Anna kirkollesi ykseys ja rauha. Anna sanomasi levitä kaikkeen maailmaan. Erityisesti rukoilemme kaiken lähetystyön puolesta. Rukoilemme SLEYn lähettien ja yhteistyökirkkojen puolesta Sudanissa, Etelä-Sudanissa pakolaisleireillä, Ugandan puolella olevilla leireillä, myös Keniassa olevan työn puolesta. Samoin rukoilemme Etelä-Koreassa olevan lähetysyksikön puolesta, kansainvälisen medialähetystyön puolesta. Mutta rukoilemme erikoisesti SLEYn omien lähettien puolesta Venäjällä, Virossa ja Saksassa ja kaikkialla, missä he tällä hetkellä ovat tai jonne he ovat matkalla, kun lähettykausi taas alkaa. Tänään muistamme erikoisesti Viron lähettejä, joista saamme kuulla tuolla lähetyskipinässä. Rukoilemme kansamme ja koko maailman puolesta. Anna rauhan, oikeudenmukaisuuden ja vapauden voittaa. Siunaa kansojen johtajia, kun he tekevät päätöksiä suurissa kysymyksissä. Kiitämme sinua perheestä ja kaikista läheisistämme. Sinä, joka tunnet ilomme ja huolemme, siunaa meitä. Varjele meitä taudeilta ja erikoisesti koronalta. Auta myöskin kaikkia perheitä, joissa on sairautta, oli se minkälaista tahansa. Muista kaikkia muitakin sairaita, kaikkia heitä, jotka ovat sairaaloissa tai vanhainkodeissa tai kenties aivan yksin sairastamassa.
Muista myös niitä, jotka kärsivät yksinäisyydestä ja turvattomuudesta. Rukoilemme niiden puolesta, joita painaa taloudellinen ahdinko tai elämän tarkoituksettomuus, raskas työ tai työttömyys. Muista niitä, jotka ovat lähellä kuolemaa. Erikoisesti haluamme vielä rukoilla näiden esirukouspyyntöjen jättäjien puolesta. Pyydän esirukousta vaimoni puolesta. Hänellä on diabetes ja Parkinsonin tauti. Hänet on siirretty hoivakodissa. Korista saattohoitoon. Jumalalle on kaikki mahdollista. Tapahtukoon hänen tahtonsa. Kiitos Jumalalle. Anna tälle sairaalle ihmiselle vahva usko ja toivo. Toivo iankaikkisesta elämästä ja hänen rakkailleen myöskin uskon voimaa. Rukoilemme tämän rukouspyynnön jättäjän puolesta, joka rukoilee: Jeesus, anna turva Jumalassa. Kiitos Herra siitä, että minun turvani on Herra. Kiitos, että Jumalalle on kaikki mahdollista. Turvaa hedelmättömälle naiselle koti. Anna lapsia ja äitiyden iloa. Hallelujaa. Kiitos, ylistys, kunnia Jumalalle, hänen kaikesta armostaan. Rukoilemme myös tämän kolmannen rukouspyynnön jättäjän puolesta. Rukoilemme 11-vuotiaan pojan puolesta. Poika on hädässä. Pyydän Jeesus, auta. Poikaani kiusataan ja hänestä puhutaan perättömiä asioita. Syytetään vakavissa asioissa, mitä hän ei ole tehnyt. Kiltti ja herkkä poikani, jolle tämä kaikki kiusaaminen on äärimmäisen raskasta. Me vanhemmat olemme ahdistuneita myös. Herra, auta ja pysäytä valheelliset juonet. Poista nettikiusaaminen ja anna lapsellemme ystäviä. Kiitos Jeesus. Haluamme vielä olla rukoilemassa kaikkien niiden puolesta, jotka ovat lähellä kuolemaa. Samoin rukoilemme myös heidän rakkaittemme puolesta, jotka ovat jo siellä rajan toisella puolella. Anna meidän tämän elämän jälkeen yhdessä heidän ja kaikkien sinun pyhiesi kanssa nähdä sinun kasvojesi valoa. Jätämme itsemme, toinen toisemme ja koko elämämme sinun haltuusi. Seuraavan virren aikana, joka on siis uhrilahjan virsi, kerätään uhrilahja, eli kolehti, Japanin lähetystyön hyväksi. Sen voi antaa useammalla eri tavalla. Paikalla olijat voivat panna tuohon, no ilmeisesti se ainakin tulee sinne, se kolehtihaavi tuohon tekniikkapöydän lähelle. En nyt näe, onko se siinä vai ei, mutta kuitenkin siinä se sitten lopuksi, kun lähdetään pois, on. Ja suntiot huolehtivat siitä. No sitten se toinen on tämä taivaallinen lahja, slave.fi, tai oikeastaan tarkemmin Luther-talo, no slave.fi, Tampere. Käsittääkseni löytyy kaikki ohjeet siitä. Ja sitten on tämä Mobile Pay, ja sen numerokin löytynee tuosta netistä, tai onko se nyt tässä. Se on näkyvillä täällä näin. Se on 52391. Ja nyt sitten
Uhrinviiden jälkeen menemme ehtoollismessuun ja siinä sitten minä käsittelen kädet tuolla ja panen tuon naamarin ja muistetaan ne ohjeet, mitkä noihin kolmeen ruutuun kuuluivat. Herra, olkoon teidän kanssanne. Ylentäkää sydämenne. Kiittäkäämme Herraa Jumalaamme. Totisesti on oikein ja arvollista, että me kiitämme sinua aina ja kaikkialla. Pyhä Herra, kaikkivaltias Isä, iankaikkinen Jumala, Jeesuksen Kristuksen meidän Herramme kautta. Hän on kärsinyt kuoleman meidän puolestamme ja ylösnousemisellaan avannut meille tien ikuiseen elämään. Me kiitämme sinua tästä taivaan lahjasta. Ja laulamme sinulle ylistystä enkelien ja kaikkien pyhien kanssa. Pyhä Isä, koko luomakunta ylistää sinua, kaiken elämän antajaa. Sinä et hylännyt luotujasi synnin ja kuoleman valtaan, vaan lähetit ainoan poikasi ihmiseksi pelastamaan meidät. Me kiitämme sinua lunastuksesta, jonka olet valmistanut meille, hänen täydellisellä uhrillaan ristin puussa. Hän maksoi velkamme, teki rauhan sinun ja meidän välillemme.
Herra Jeesus Kristus, sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, siunasi, mursi ja antoi sen opetuslapsilleen sanoen: ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne. Tehkää se minun muistokseni. Samoin hän otti maljan, kiitti ja sanoi: ottakaa ja juokaa tästä te kaikki. Tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka vuodatetaan teidän puolestanne syntien anteeksi antamiseksi. Niin usein kuin te siitä juotte, tehkää se minun muistokseni. Me riemuitsemme kaikesta siitä, mitä poikasi on puolestamme tehnyt, ja vietämme tätä pyhää ateriaa, jossa tulemme osallisiksi lunastuksen salaisuudesta. Me muistamme hänen kuolemaansa, ylösnousemustaan ja taivaaseen astumistaan. Me odotamme hänen paluutaan kirkkaudessa. Lähetä pyhä henkesi siunaamaan meitä, että ottaisimme uskossa vastaan poikasi ruumiin ja veren. Yhdistä meidät häneen ja toisiimme. Auta meitä antamaan itsemme eläväksi uhriksi Kristuksessa, sinulle kiitokseksi ja kunniaksi. Hänen kauttaan, hänen kanssaan ja hänessä kuuluu sinulle, kaikkivaltias Isä, pyhän hengen yhteydessä kunnia ja kirkkaus aina ja ikuisesti. Rukoilemme niin kuin Herra itse on opettanut. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaissa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Herran rauha olkoon teidän kanssanne. Kaikki on valmista, tulkaa, ottakaa vastaan Kristuksen ruumis, juokaa kuolemattomuuden lähteestä.
Thank you.
syökää. Tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne. Tehkää sen minun muistukseni. Thank you.
käskystä sinä ja näet kaavarittiin, otti leivän siunasi, mursi ja antoi sen opetuslapsille ja sanoi, ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini, joka näytään teidän puolesta, tehkää se minun muistoksi. Herran Jeesuksen Kristuksen ruumisen veri, meidän puolestamme annettu ja vuodatettu, kätkeköön meidän ruumiimme ja sielumme ja henkemme iankaikkiseen elämään. Jääkää Herran rauhaan. Rukoilemme. Herra kaikkivaltias Jumala, sinä teit meidät osalliseksi pyhästä ehtoollisesta. Me kiitämme sinua tästä lahjasta ja rukoilemme. Tee meidät kaikkien pyhiesi kanssa osalliseksi myös taivaan juhla-ateriasta. Tätä pyydämme Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme kautta, joka elää ja hallitsee sinun ja Pyhän Hengen kanssa aina ja ikuisesti. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puolenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Kiittäkäämme Herra. Thank you.
Kiitos kaikille palveluksessa oleville ja olleille ja seurakunnalle ja Jumalalle tietysti. Täytyy nyt kertoa yksi tilastotieto. Silloin kun oli 80-vuotisjuhla, niin flunssan takia en pystynyt olemaan paikalla, joten katsoin netistä ja seurasin lukemia. Siellä oli 70 kontaktia messun aikana ja myöskin juhlan aikana oli aika monta, mutta 70-100 henkeä varmaankin oli läsnä siellä. Ja nyt meillä on yksi pyyntö teille, jotka nyt olette siellä netissä läsnä. Kertokaa jollekin ystävälle tämä temppu, miten pääsee katsomaan ja seuraamaan näitä Slöyn asioita. Siis tampere.slöy.fi, siellä on tietysti lisää tietoja, mutta jos te henkilökohtaisesti näytätte, miten sen liittymän saa toimimaan jollekin ystävälle, niin se on hänelle suuri palvelus, että saataisiin semmoinen 200 henkeä tässä lähiaikoina seuraamaan eri tapahtumia, mitä täältä sitten lähetetään. No niin, tämä oli semmoinen pieni viesti sinne näkymättömille seurakunnalle, mutta näkyvälle seurakunnalle siunausta pyhään, ja kirkkokahvit juodaan kotona tänään, tällä kertaa. Jaa, ei saakaan vielä lähteä kotiin kahvia juomaan, vaan nyt lähetyskipinä alkaa, se on 2 minuuttia ja se on tässä sitten näin, että Mirjam on täällä paikalla ja hän kertoo Viron. Aha, hän kertookin Japanin asioista. No niin, sitten kuullaan.